perjantaita. Täällä ollaan tässä pyykinpesun parissa. Tänään olisi tarkoitus pitää siivouspäivä. Muuten ei olisi niin paniikki, mutta meillä on tosi rikaset lattiat, niin haluan nepestä tuota niin sama se. Olkapää on parempi, tai mikä tämä nyt on, niskan seutu, olkapään seutu, on parempana, niin pystyy tuota, täällä on näköjään eri pari sukkia. Laita kanava tilaukseen, jos haluat tämmöistä realistista lapsiperhearkea seurailla. Ja seuraa myös Instagramissa Käpylän elämää. Thank you.
tähän väliin yksi pissa lattialla, joka levisi tonne alle. Ai että, mä nautin tästä taas. Nyt vähän kiehuttaa. Huhhuh. Kuuma tulee tää neulemekko päällä, mutta emäntä ala vaihtaa, pitää vaihtaa sit kohta vaatteet päälle. Kuivat vaatteet päälle. Meillä on aika lämmin täällä kotona. Eilen lämmitin sitä uunia, niin täällä on joku 22 astetta lämmintä. Niin, sit kun koko ajan menee villamekko päällä, niin vähän kuuma. Elä tulla tähän nyt. Pitää pysyä sohvalla. Mennäänkö tuonne sähkön pomppiin? No niin, nyt on huusholli siivottu. Nyt tuosta on lähdössä uimavehkeet tuonne. Niin nyt on koti siivottu. Ei kukka tullut. Äiti vaan aukas ove. Sitten täällä on Pipsa Possu. Ne on, autot on jo siirretty sieltä. Ne on ja luuttuja tuohon. Upsis. Pipsa Possu sen takia, että he istuivat paikallaan sen aikaa, että lattiat kuivui. Ja olen laittanut takaisin sängynkin kuntoon. Pienten sängyt on sekaisin, koska he taas ryönnäs sen sekaisin. Ja kuivas rummusta otin noin. Mulla on toi tuossa latuurissa. Ja katsokaapa vaan, täällä on taas reppua ja tämmöstä on tää lapsiperhe-elämä, että ei pysy paikat. Tää on nappikin. Ei pysy paikat kunnossa. Noin vaan. Kello on jo varttia vailla yksi. Siinä menee aina useampi tunti, kun noiden pienten kanssa väsäilee ja syötimme tuossa nyt lounas ja laittelin pyykkejä ja näin. Värjäsin eilen hiukset, kuten ehkä huomaa. Ja nyt kun tuossa 1:30 aikaan tulee, itse asiassa vaan 5-luokkalainen tulee, ja mä en nyt tiedä, tuleeko se naapurin tyttö meidän kyyvissä sinne sählyyn, vaiko menikö se nyt linja-autolla. Mutta tai menneekö se linja-autolla. Mutta meidän toi ykkösluokkalaisella alkoi tänään 4H. Se siirrettiin, se olisi yleensä maanantaisin, mutta niitä ei ollut tarpeeksi kahteen eri ryhmään isoin ja pienten 4H-ryhmiin, niin he siirsi sen perjantaille. Eli perjantaisin on sitten myös tosiaan ton ykkösluokkalaisen se 4H, se on koululla heti koulun jälkeen loppupuoli 3. Ja elikkä mun pitää ajaa ensin koululle ja sen jälkeen, kun varttia vailla 3 alkaa sit se sähly. Niin mun pitää sit sieltä äkkiä ajaa kylälle, että muksut pääsee sitten harrastamaan sählyä. Ja tänään myös toi 7-luokkalainen, eli meidän 13B-poikainen, menee tuonne uimaan kaverinsa kanssa, niin
Ja on vielä vissinkin nyt kahden vaiheella mennäksi jäljistreeneihin vielä sen jälkeen. Ja mitäs muuta minulla on tänään? Niin mä sit kun mä oon päässyt, saanut kaikki pudot, haettua sen ykkösluokkalaisen ja pudotettua ne tuolla jossa on, niin ne sählyläiset pudotettua ja annettua ne uintikamat, niin sitten mä pääsen toimeen 15V. Tyttö tulee kattoo noita Allua ja Tiittistä, niin mä kävän sen kiertämässä pari kirpparia. Ei limpparia, kun kirppari. Niin, kaupasta voi ostaa limpparia, mutta minä puhun nyt kirpputorista. Älä laita sitä likaista kantta sinne, kiitos. Niin tosiaan kirpparille mennään ja ruokakauppaan ja näin. Mut jatketaan päivää. Kirppikseltä. No, Tiittikselle housut siinä. Ne lähti jo. Allulle tommonen paita. Se on vähän iso, mutta ei haittaa. 3 euroa. Nämä on fliisejä. Tämmöset lökäpöksyt. Nämä on meidän vanhimmalle tytölle molemmat housut. 3 euroa kappale. Ja sit semmonen reppu korista, semmonen donitsi, mutta sekin on jo lähtenyt liipettiin. Niin semmoset ostokset tällä kertaa kirppikseltä. Anna äidille ne. Anna äidille. Oh! No joo. Semmoset kirppisostokset nyt. Miehen veli oli käymässä. Nuorempi veli. Niin en nyt noita kuvannut noita meidän ruokaostoksia, mutta ostettiin vaan maitoa ja leipäpakettia, hedelmiä, nippupanaania, jotka kaikki meni ennen kuin pääsis kotiin. Ja oli sellaista hurlum heitä tuossa. Piti 2 hakke sieltä, 1 tuolta, 3 toisesta paikasta ja 5 se ja tuo ja aivan hirveetä hässäkkää tuo kylällä pyöriminen. Mutta nyt minä Rone keiton kekkoon ja viikonlopun viettoon. Koiria käyttämään ennen pimmeetä. Kello on vaille 7 jo ja täällä on tosi nättiä. Nätti tuo taivas. Mä kerkeen jonninnäköisen lenkin käydä ennen kuin pimmeä tulee. Ja tuolla menee joutsen. En kerkiä kääntää kameroita tänne. Sinne meni 2 joutsenta. Päivällä olikin siellä koulun lähellä paljon niitä joutsenia. Niin se vaan talvi tulee ja joutsenetkin lähtee poikkeen. Voi että on nätti taivas. Mä oon just tämmönen, että minä kuvaan ja otan videoita ja otan valokuvia, jos mä jättän nättiä näin, niin mulla on aika paljon valokuvia, kun räpsin niitä. Mut joo, kiitos kun katsoit tämän perjantain aika siivouspainotteisen videon ja tilaa kanava, jos ei ole jo tilattu ja nähdään seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoit. Moikka!